Salosen Samuli Trainershausilta morjesta. Mulla on hei tänään vieraana Juho Meri. Meillä on vinkki teille, että miten myyjä saadaan kehittyyn mahdollisimman nopeasti. Mikäs Juho, se tapa on siihen? Kyllä se on. Se keino on palaute. Yes, eli palautetta tarvitsisi saada, mutta miten me hei saadaan sitä palautetta sitten myyjille? No joo, totta kai sitä tarvii hakea ja hakea aktiivisesti. Ja myyjät, kun paljon käyty asiakkailla, niin yksi keino, mikä me ollaan koettu hyväksi, niin myyntikäynnin auditointi. Eli konkreettisesti haastatellaan tämä asiakas puhelimitse, ketä teidän myyjä on käynyt tapaamassa ja sitä kautta kerätään se palaute sittenkin myös. Yes, tämä on oikein hyvä idea ja itse olen ainakin tykännyt, kun on saanut asiakkailta palautetta suoraan, mutta hei, heitäpä katsojille pari vinkkiä, että mitä pidetään mielessä, kun lähdetään auditointeja tekemään. No ehkä se, että jos nyt lähtee myyntijohtajana esimerkiksi itse tekee, niin kannattaa niin kuin skriptata ihan oikeasti se haastattelurunko, eli kirjoittaa kysymykset valmiiksi ja kiinnittää huomioon siihen, että sulla on liikaa kysymyksiä, maksimissaan on 10 ja samaan aikaan niiden laatu, niin ei kannata pelkkiä numeraalisia kysymyksiä kysyä. Ehkä voit jonkun arvosana halua siitä mötestä, miten on mennyt, mutta avoimia. Sellaisia, missä asiakas pääsee niin kuin kuvailevin sanoin kertomaan, että mitä mieltä hän aidosti oli. Sitten ehkä sellainen toinen vinkki, niin kannattaa muistaa, että se asiakkaan kokemus siitä myyntitapaamisesta on aina ollut totta. Eli on se myyjän mielestä mennyt hyvin tai huonosti, niin asiakas saattaa olla siitä samaa tai eri mieltä, ja sitten täytyy katsoa peiliin. Mitä tehdä seuraavan kerran paremmin, tai mitä tekemistä kannattaa jatkaa ja vahvistaa jatkossakin. Yes, eli hei, näillä vinkkeillä ei muuta kuin palautetta keräämään sieltä asiakkailta, ja jos he jossain kohtaa tarvitte jeesi aiheeseen liittyen tai herää kysymyksiin, niin me neuvotaan mielellään. Se on moro!